Mikkeli on taivasmaan päällä. Täällä on kaikki, mitä ihminen tarvii. Minä olen Marko Tanninen. My name is Osel Tanninen. I am born and raised in Norway. Olen syntynyt ja kasvanut Kanadassa ja muutin sitten Mikkeliin ensimmäinen kerta 2001. Sitten kävin armeijan ja sitten ihastuin Mikkeliin. Vuonna 2018 lopulla, kun muutimme tänne Mikkeliin, tuntui aika luonnolliselta asialta perustaa Suomi Connect Oy:n. Ja täältä löytyy kaikki, mitä tarvii, kaikki palvelut. Täällä on erittäin hyvä tuki yrittäjille, Miksein kautta esimerkiksi. Mikkelistä löytyy tosi hyvin työvoimaa, osaavaa työvoimaa. Environics Oy:n palveluksessa kiertänyt noin 50 eri maassa. Siellä tuli aika monta itse asiassa työtarjousta, että jos menisin muihin firmoihin sen sijaan, että tulisin takaisin Mikkeliin, mutta Mikkeli on taivasmaan päällä. Täällä on kaikki, mitä ihminen tarvii, ilman niitä kaikkia turhia, mitä ihminen ei tarvi. Voi palaveroida vaikka soutuveneessä. People have been open and friendly, and I feel that they've gone out of their way to welcome me and talk to me, and I am very thankful that. Mikseen kautta ollaan saatu lakimiespalveluita, mitkä ovat olleet erittäin hyviä. Meillä on asiakkaita, kenen liikevaihto on monen miljardin luokissa. Niin meillä pitää olla kaikki paperit sitten kunnossa. Yksi asia, mikä positiivisesti yllätti Mikseistä, oli se, että millä innolla ja energialla ne lähti niinku heti auttamaan. Että ei se ollut mikään niinku sellainen niinku virasto, mihin pitää mennä ja työntää lapukkeita, lomakkeita iso pinottain sitten johonkin luukkuun ja sitten mennä istumaan ja odottamaan. Niin se heti, että heti kun menee sinne ja puhuu, niin on heti, että hei, let's go! Ja pistetään tämä homma pyörimään ja miten voimme auttaa, ja ne kaivaa tätä ja tätä esiin ja haluatteko katsoa tota ja voitaisiko tätä kokeilla ja tota.